Pyörii markkinoimassa töitä, halpoi hymy tulevii, demareita hyviä. Hyvä tekijöitä, kerro perse älymystä suhteiden käyttäjille. Joo! Nyt oikeesti finaalit! Saa taputtaa oikeesti! Moraali siitä se johtuu. Heko, niin, teko. Kunnes arvaati seko. Yks nopea vielä yhden kerkeen teistä. Nyt on siinä. Nopea. Kekko se kirvoja. Ootte paremmin kuin teidän vitsi.